Hei kaikki ja tervetuloa Koreasaaren eläintarhaan, joka sijaitsee Helsingin rannikolla, kaupungin lähituntumassa, pohjoisessa Kolkassa, täten tätä saarta kutsutaankin pohjoiseksi Koreasaareksi, jossa on Suomen paras eläintarha. Nyt pääsemme tutustumaan, mitä kaikkia ihania eläimiä saarella asustaa, jotta sinäkin tiedät, kuinka ihana päivä sinua odottaa, kun saavut perheesi kanssa pohjoiseen Koreasaareen. Meillä kaikki eläimet ovat vapaana, eikä häkeissä. Heti saavuttuasi, ystävälliset norsut toivottavat lapset tervetulleiksi leikin riemuun. Norsuleikin jälkeen onkin hyvä rauhoittua polttamalla tupakkaa ja nauttimalla olutta lepopisteellä. Kun spaddut on vedetty ja oluet kumottu, on aika siirtyä tutustumaan ystävällisiin giraffeihin, jotka aina ovat yhtä jännittäviä. Meillä on myös kaksipäinen giraffi Eetu et Reetu, joka ei taatusti jätä vierailijaa kylmäksi. Giraffien jälkeen onkin hieman jännempi paikka. Nimittäin karhumme toivottavat sinut ja perheesi tervetulleeksi. Voit kokeilla vaikka karhuratsastusta. Lapsesi voit päästää leikkimään näiden suloisten petojen kanssa huoletta, sillä karhumme ovat todella ystävällisiä. Jännittävän kokemuksen jälkeen onkin taas hyvä nauttia olutta ja tupakkia. Lepopisteemme sijaitsee mukavalla kalliolla, jossa taatusti olut ja spaddu maistuu. Myös karhumme osaavat ottaa rennosti kittaamalla karhua leikin jälkeen. Perheen kaikkein pienimmille saaremme tarjoaa esimerkiksi yksisarvisen tutkailua tai aasiratsastusta. Tiputalossa he voivat katsoa kukkotappelua. Tipuleikissä yritetään saada kiinni kaksipäinen ritvakana. Seuraavaksi possut toivottavat sinut ja perheesi tervetulleeksi. Possumme pestään joka päivä. Yksi possuistamme on lisääntynyt hirven kanssa. Kutsumme niitä bossuhirveleiksi. Naaraspossumme ovat jatkuvasti viettelemässä urosleijoniamme. Tästä syystä naarasleijonat ovat vihaisia urosleijonille. Voit silti olla huoletta, nämä ihanat kisumirrit silti rakastavat sinua taatusti. Ja lapset saavat takuu varmasti aina lämpimän vastaanoton. Lokkiongelma on Helsingissä suuri, koska niiden kanta on niin iso. Meillä kuitenkaan saarella ei ole lainkaan lokkiongelmaa. Tietenkin muutamia lokkeja saattaa esiintyä, mutta ei niistä ole haittaa vieraillessasi upealla saarella. Voit huoletta nauttia ravintoloissamme laadukkaasta tarjoilusta. Meillä on mitä maukkaimpia aterioita juuri sinulle. Meillä on myös lisää norsuja, jotka toivottavat sinut ja perheesi uudelleen tervetulleeksi. Tämä toinen lauma tykkää leikkiä lasten leikkipaikalla lapsien kanssa. Seuraava paikka onkin yksi jännittävimmistä paikoistamme. Jättikäärmeet kyydittävät lapsia turvallisesti. Söpöt vesipetomme eli virtahevot sopivat erinomaisesti aikuisille. Ne ovat ystävällisiä kavereita, eivätkä tekisi pahaa kärpäsellekään. Voit halutessasi hypätä altaaseen uimaan näiden kavereiden kanssa. Mikäs sen mukavampaa viettää kesäpäivää? Seuraava paikkamme onkin erityisesti naisten suosiossa. Hai-altaalla koet kesyjen kalojen hellän kosketuksen. Muistatko, että meillä oli sikoja? No tässä sinulle todellinen yllätys. Meiltä löytyy 200 päinen villisikalauma, joka leikittää lapsia mielellään. Erityisesti ne tykkäävät vedä villisikaa hännästä leikistä. Nämä vekkulit kaverit ovat varmasti lasten mieleen. Villisikojen jälkeen saavut taas taukopaikalle, jossa lapset voivat rauhoittua imemällä spaddua ja heivaamalla olutta kitusiinsa. Voi pojat, mikä päivä! Jos luulit, että tässä oli kaikki saaremme tarjonta, voin kertoa, olit väärässä. Sillä meillä on suuri liskoparkki, missä pääset turvallisesti tutustumaan näihin ihaniin liskoihin.
Ei hätää, sinun turvallisuutesi on taattu. Meidän eläimet ovat ystävällisiä. Voit rapsuttaa varaania tai tutustua krokotiileihin. Onnistutko sinä hyppäämään krokotiilin yli? Ota vielä viimeinen kuva vaimostasi. Tässä oli vain osa saaremme tarjonnasta. Meillä on paljon muutakin. Tule käymään meillä, niin näet loputkin ihanat eläimet, joita tällä kauniilla saarella asustaa. Illan tullen eläimet vielä saattavat sinut turvallisesti parkkipaikalle, jonka jälkeen huokaiset ja toivot, että päivän retkesi ei olisi loppunut koskaan. Halutessasi voit ostaa meiltä matkamuistomyymälästä vaikka söpön leijonan. Pohjoinen Koreasaari, tule, näe ja koe. Olemme vuoden eläintarha jo toista vuotta putkeen.